E poi Laura. Dai, Laura. Arvoisat vaeltajat, minulla on nyt kunnia pyytää tänne lavalle professori Laila Hirvisaari avaamaan evakkovaelluksen. Tervetuloa. Kuulkaa rakkaat ihmiset, nyt täytyy sanoa New Yorkia myöten, täällä on vieraita. Tervetuloa. Me kaikki olemme kokeneet tämän vuoden maaliskuun päivän, jolloin oli kulunut 70 vuotta talvisodan päättymisestä. Helsingin Sanomat ja monet lehdet nostivat näkyvästi ja kiitettävällä tavalla esille nämä sotiemme tapahtumat. Me muistamme nuo salaman nopeat lähdöt Karjalasta, josta meille on kirjoitettu ja kerrottu. Täpötäydet evakkojunat, loputtoman joukon ihmisiä, jotka täyttivät tiet hevoskyydeillä, polkupyörillä ja kävellen kohti sotaa pakoon. Niin paljon elämän kohtaloita kuin oli lähtiöitä. Me pienimmät, jotka synnyimme keskellä sotaa, emme tienneet asiaa, josta hyvin harvoin puhutaan. Että me emme tienneet, että normaali elämä ei ole sellaista, vaan aina toistettiin tätä sanaa sota-aika. Kuka ehti kertoa lapselle, missä elämässä me elämme, mihin me olemme syntyneet? Me luulimme, että elämä tulisi aina olemaan sellainen. Lentolaivueita, ilmapommituksia, sotamiehiä, suruharsoja ja vahakukkia. Vuosia myöhemmin minulle selvisi, että sota-aika oli poikkeuksellinen aika. Aivan erilainen kuin aika ennen syntymäämme. Opin 5-vuotiaana lukemaan. Minulla oli 6-vuotiaana selvä systeemi isäni kohtalosta. Keksin 3 ratkaisua. A. Hän on maassa. B. Hän on taivaassa. Ja tämä 3. Hän on vankileirillä. Isoisäni on kertonut, että minä 7-8-vuotiseksi saakka luin Etelä-Saimaa-nimisen lehden kannesta kanteen etsien näitä sotavankeja. Kunnes vihdoin minulle selvisi, että minä olen sotaorvo, niin kuin aikanaan pikkutyttönä sanon, kun äiti sanoi, että sano päivää, niin mä en sanonut päivää, vaan mä niiasin ja sanoin, että minä olen sotaorvo. No niin. Mutta sitten alkoi uusi sopeutumisen aika sadoille tuhansille karjalaisille. Eikä meitä me muutimme tänne Suomeen. Minulla on tullut sellainen kuva kiertäessäni Suomea, kirjoittaessani lähes 40 vuotta, että karjalaiset toivat aivan oman erilaisen joukon mukanaan ihmisiä, jotka jollain tavalla sotkivat suomalaista jähmyyttä. Eikö siinä ole yksi positiivinen asia? Toinen positiivinen asia on erään lempeän muunkin Franciscus Assisialaisen lause, joka on äärimmäisen järkevä. Jos jollekin asialle ei kerta kaikkiaan voi mitään, se on hyväksyttävä. Me olemme hyväksyneet, sillä ikuisessa katkeruudessa näiden sotavuosien jälkeen ei voi elää. Karjalaisista, niiden, jotka kaikki eivät olleet karjalaisia, tulivat Suomeen.
Kaikkien meidän oli sopeuduttava. Sen Jäppilän talon väki, kun me tulimme. Ja meidän oli sopeuduttava, kun he ottivat meitä vastaan. Harvemmin me karjalaiset muistamme kiittää niitä ihmisiä, jotka ottivat meidät vastaan. Jokaisen ihmisen elämän tilanteesta johtui se vastaanotto. Siihen liittyy monia ongelmia. Mutta lopputulos on aika hyvä, kun katselen teitä täällä Urjalassa. Tyytyväiset näköisiä onnellisia ihmisiä. Näin se elämä pitää mennä. Tämän evakkomatkan suojelijana haluan lähettää teidät matkaan tänä kuumana päivänä. Eräällä pienellä runolla, joka on jostain syystä tullut minun elämäni runo. Sen on kirjoittanut Aale Tynni. Ja tämä runo koskettaa meitä kaikkia. Niinpä sanon, mitä sanottava on. Ilman jatkuvuutta on elää mahdoton. Eilisessä on säie, joka jatkuu huomiseen. Se kantaa päivän kaikille vaivoineen. Katselen rinnun rataa. Muistan vainajat. Muisto on valoa täynnä, koska he rakastivat. Olen kiintynyt moniin heistä, tuttuihin, etäisiin. Elän osana suuremmasta, liityn galaksiin. Tämä on Aale Tynnin eräs hienoimpia runoja hänen kaarisiltansa lisäksi. Lähetän teidät nyt tästä Urjalan asemalle. Tähän kuumaan päivään, matkalle tuonne, rakkaudella ja lämmöllä. Ottakaa sydämiinne ilo, älkää uupuko matkalla, muistakaa juoda vettä. Sillä tälläkin matkalla tänä päivänä on päämäärä. Kiitos teille. Thank you.